Suomi herää kulkueeseen, koska tuo on hyvä tunnelma ja mä rakastan mun maata. Tunnelma on ihan odottava, että toivottavasti tulee paljon ihmisiä. Nyt olisi tarkoitus päästä vähän näyttämään sitä kansallismielisten olemassaoloa. Täällä on ylipäänsä kaikilla aika lailla hyvä fiilis. Suomi herää itsenäisyyspäivän marssi, joka järjestetään 5. kertaa. Ja voi sanoa, että en ole aiemmin nähnyt näin monta ihmistä tässä vaiheessa kelloa ja tällä torilla. Sen tiesin jo, että tulee olemaan isompi kulkue kuin aiempina vuosina. Me ollaan oltu alusta lähtien kansallisradikaali kulkue, jossa esitetään sen kaltaisia puheita, mitä ei ole totuttu kuulemaan poliittisella kentällä. Siinä, missä ennen kommunismia yritettiin meille suorilta käsin pakottaa, on muuttunut nyt kulttuurimarksismiin, jota meille syötetään EU:n ja median kautta. Näitä asioita ovat muun muassa tasa-arvoaate, ihmisoikeusaate sekä feminismi. Mikään näistä aatteista ei ole juuri edistänyt nimiensä mukaisia asioita, vaan täysin päinvastaisesti. Se on jopa korostanut ja luonut uudenlaista epätasa-arvoa, vähentänyt suomalaisten oikeuksia meidän omassa maassamme, nostaen maahan tunkeutujien asemaa keinotekoisesti ja täysin kestämättömällä tavalla, sekä luonut valtavaa eripuraa sukupuolten välille. Kaikki tämä on siis ollut vain omiaan rikkomaan meidän kansaamme, ja nyt olemme siinä pisteessä, että olemme hajaantuneimpia kuin koskaan ennen. Meidän tulee puhua kansamme kohtaamasta uhasta käyttäen termejä, jotka toimivat ja tavalla, joka ei pyytele itseään anteeksi. Anteeksi pyytelemällä asetat itse itsesi altavastaajan asemaan ja annat vastapuolen sanella keskustelun säännöt. Tarramme kiinni jokaiseen mahdollisuuteen puhua näistä asioista virallisissa puitteissa ja suurissa medioissa. Ei saunanlauteilla pikkupöhnässä, ei suljetussa chattiryhmässä nimimerkin takana. Puhumme omalla nimellä ja naamallamme, siististi pukeutuneena ja selkeästi artikuloiden, siksi, koska se normalisoi radikaalia sanomaamme. Tämä päivä muistuttaa meitä siitä, mikä on tehnyt Suomesta vahvan. Yhteisöllisyys, sitkeys ja halu rakentaa parempi tulevaisuus. Mutta tällä nykymenolla se ei tule olemaan sitä. Se romuttuu ja näin on alkanut jo käymään. Itsenäisyyspäivä on suomalaisen yhteishengen juhla. Tämä maa ei synny itsestään, se ei ole valmis itsestään, eikä se pysy pystyssä itsestään. Suomen tarinan ovat kirjoittaneet ne ihmiset, jotka kantavat ryppyjä käsissään ja tarinoita silmissään. Ne ihmiset, joita kutsumme nimellä vanhukset, ovat rakentaneet tätä maata. Heidän elämäntyönsä mahdollisti hyvinvointivaltion, jossa meillä on oikeus hoitoon, koulutukseen ja turvallisuuteen. Kantaväestön tarpeet ja toiveet ovat tässä terminaalivaiheen liberalismissa kuitattu jo hyvän aikaa sitten rasismina, jota vastaan tarvitaan entistä suurempia etnomasokistisia performansseja ja tietenkin lisää valkoisen kantaväestön rahaa. Tänään maamme itsenäisyyspäivänä voimme todistaa edellä kuvattuja reunaehtoja kaikista ilmansuunnista. Suomesta ja sen itsenäisyydestä pitää olla ylpeä, koska homojen oikeudet, koska demokratia, koska läntinen arvoyhteisö, koska monikulttuurisuus, koska jokin muu vastaava latteus. Mutta ei ikinä siksi, että Suomi on maailman ainoa suomalainen valtio, jonka maaperä on toiminut vuosituhansien ajan suomalaisten heimojen ikiaikaisena synnyn seutuna. Päättäjämme yrittävät oikeuttaa poliittisesti korrektia isänmaallisuuttaan yhteiskunnallisilla ilmiöillä, joita ei ollut edes olemassa 30 vuotta sitten. Saatiin niinä vaaran vuosikymmeninä, kun itsenäistä Suomea ja yhtenäistä suomalaista kansakuntaa oltiin vasta luomassa. Suomalaisen itsenäisyysliikkeen aktivistit eivät maalailleet Suomesta kuvaa monikansallisena ja englanninkielisenä basaarina, jossa suomalaiset olisivat ainoastaan hauras vähemmistö värillisen ylijäämäväestön keskellä. Monikulttuurin ja kyseenalaistamattomien kansainvälisten ihmisoikeuksien sijasta kyseisten aktiivien kirjoituksissa esiintyy huomattavasti näitä pelottavampia teemoja, kuten esimerkiksi väkevää kansallisylpeyttä, rotutietoisuutta, halukkuutta elää erillään muista maailman kansoista, mikä vielä karmeampaa, halua nähdä suomalainen kansakunta ja suomalainen valtio kohtalon yhteydessä toistensa kanssa.
Me tiedostamme sen, että tämä maa on suomalaisten maa. Se on perustettu suomalaisten toimesta suomalaiselle kansalle. Sen tehtävä on puolustaa vain ja ainoastaan suomalaisia, eikä yhtäkään toista kansaa. Suomalaisten kotimaana se pysyy ainoastaan silloin, jos sitä asuttaa tulevaisuudessakin suomen sukuinen, suomenkielinen ja suomenmielinen kansa. Me olemme hylänneet valheen monietnisestä rinnakkaiselosta, emmekä suostu jäämään vähemmistöksi omassa kotimaassamme. Me tiedämme sen, ettei suomalaista maata ole olemassa ilman suomalaista kansaa, eikä tähän kansaan liitytä viranomaispäätöksellä, työluvalla tai opiskelupaikalla. Meidän tehtävämme on toimia uuden ajan itsenäisyysliikkeenä ja omaksua itsellemme historiallisten itsenäisyysaktiivien henki. Uskaltakaa innostua, uskaltakaa kamppailla ja mikä tärkeintä, uskaltakaa voittaa. Viestimme maassamme majaileville muulle ihmiskunnalle on suora ja selkeä. On tullut kotiinpaluun aika. Seuraavan vuoden kansallismielisen aktivismin tärkein teema tulee olemaan paluumuutto. Ja sitä asiaa pitää teidän jokaisen päänne sisällä miettiä. Vaihtoehtoja on tasan 2. Sukupuutto tai paluumuutto. Minä kysynkin nyt teiltä, kumman te valitsette? Hyvää itsenäisyyspäivää, suomalaiset! Odotin, että olisi ollut paljon enemmän räyhäämistä ympärillä, mutta oli suhteellisen rauhallinen meno ja oikeastaan tosi hyvä fiilis on ollut koko illan. Tuossa marssin aikana tosi semmonen hyvä fiilis. Paljon oli porukkaa kuvaamassa siellä ympäriinsä ja oli se jännää, kun ei ole ennen ollut. Huomaa sen, että tämmöiset nuoret 18-20-vuotiaat äijät, niin ne tulee ensimmäistä kertaa näihin tapahtumiin ja ne ottaa kaverinsa mukaan. Tämä on ehkä semmoinen porukka, mitä ei ole juurikaan näkynyt näissä aiempien vuosien tilaisuuksissa, ja nyt ne on täällä. Ja mä toivotan heille kyllä kaikki tervetulleeksi. Ja kyllähän tuommoista nuorta energiaa näkyy aika hyvin tuossa niin kuin munkin puheen aikana, että miten siihen puheeseen reagoitiin. Voisi sanoa, että uusi sukupolvi on astumassa kuvioihin ja hyvä niin, mekin voidaan joskus eläköityä. Ollaan menty keskustelussa sen ylitse, että me ei puhuta enää niin kuin assimilaatiosta, me ei puhuta enää siitä, että kuinka vieraat omaksuvat suomalaiset arvot, vaan keskustellaan siitä, että kuinka me saavutetaan meidän kansallinen koti jälleen. Ja sehän vaatii silloin sitä, että ihmiset, jotka eivät lukeudu siihen kansalliseen kotiin, niin heidät pitää sitten palauttaa kotimaihinsa, isiensä koteihin. Ja tämä banderolli ja tämä avaus oli ehkä tämmöinen tietyllä tapaa tien avaus siihen suuntaan, että seuraava vuosi tulee olemaan paluumuuton vuosi, jolloin me keskustellaan, silloin kun me puhumme maahanmuuttopolitiikasta, me puhutaan paluumuuttopolitiikasta.